Mun nimi on Irmeli Aro. Mua kiinnostaa tietojohtamisen opiskelussa tällä hetkellä kaikkein eniten poisoppimisen mekanismit ja miten niiden avulla mahdollistetaan erinäköisiä innovaatioita kuin mitä me ollaan tähän asti totuttu näkemään. Mun kaikkein suurin kiinnostuksen kohde on avoimen ja fyysisestä olinpaikasta riippumattoman oppimisen tuottaminen, ja sen tematiikan parista mä tavoittelen seuraavia työtehtäviä. Mun harrastus on valokuvaus, ja siinä on tällä hetkellä meneillään semmoisen verkostoteeman kehittely kuin onnellisuuden visualisointi. Tärkein tavoite tällä hetkellä on saada syksy ja opintopisteiden karttuminen oikein kovaa vauhtiin. Eiks niin?